Sä et saa tehdä noin. Sä et saa aina tehdä näin. Kuuntele nyt tarkkaan, kun sun työnkuva muutetaan. Sun täytyy totella, mut en halua missään tapauksessa painostaa. Teen vahvoja päätöksiä ja voin lukitussa huoneessani lymyillä. Käskyjä ei saa kyseenalaistaa, ylemmältä tulevat säännöt sua velvoittaa. Voimakkaita muutoksia tehden korttitalon huipulla on helppo teko hymyillä. Mä oon johtaja, pidän kokouksia salaisia. Muita korkeammassa asemassa, mulla on paljon alaisia. Pomona voimakkaana, niistä ei tarvii huolehtia. Ne on niinku pelinappuloita, pelkkii palapelin palasia. Korkeassa asemassa salatussa verkossa, etäkokouksessa, toimistossa istumassa, mut vaan näet, eikä mua haittaa sateiset säät. Takanani seisoo tuntematon tiimi, korkea-arvoisia johtajia. Virtuaalikokouksissa edessäni edustavat arvovaltaiset puhuvat päät. Mä oon johtaja, pidän kokouksia salaisia. Muita korkeimmassa asemassa, mulla on paljon alaisia. Omona voimakkaana, niistä ei tarvii huolehtia. Ne on niinku pelinappuloita, pelkkii palapelin palasia. Mielipiteet keneltäkään kysymättä, noudatan systeemin koukeroita. Johtajana kokeneena voimiani näyttään, teen mielelläni vahvoja päätöksiä. Tittelini turvin oikeuksia käyttää, voin alaisiani helposti arvostella. Voin sulle jokaisesta virheistäsi huomauttaa ja jaella sulle näitä säädöksiä. Mä oon johtaja, pidän kokouksia salaisia.